Mikä-podcastin pariin. 10 bohemiaa runoilijaa ja jakso 10, Pentti Saarikoski. Tervetuloa mukaan. Pentti Ilmari Saarikoski, syntynyt 1937 Impilahdella Karjalassa. Mä ajattelin, että Pentistä Pena voisi tehdä semmoisen vähän erilaisen jakson. Mulla nyt ei sinänsä ole käsikirjoitusta tälle jaksolle, koska Saarikoski on hahmona tuttu persoonana, vaikuttajana. Hänen teoksensa ovat minulle henkilökohtaisesti hyvin tuttuja. Runoilijana Saarikoski oli äänekäs, nopea, tietyllä tapaa vaarallinen ja hänen tekstinsä ovat kauniita. Kaiken kaikkiaan Saarikoski oli nero, boheemi, kommunisti, alkoholisti, kääntäjä, kulttuurijulkkis. Vieläkö tätä sanaa ei ollut käytössä? Enkä mä tiedä, käytetäänkö sitä nykypäivänäkään enää niin paljon. Hän oli rakastaja. Mut ennen kaikkea hän oli persoona, joka elämän tavallaan ja sanoillaan toi runouden uuden muodon Suomeen. Pentin lapsuus. Voitaisiin käydä sitä vähän läpi. Pentti Ilmari Saarikoskihan syntyi 1937 Impilahdelle, Karjalan. Mutta oli aikaa, että sota tuli ja se muutti kaiken hyvin nopeasti. Perhe joutui evakkoon ja Pentistä tuli sotalapsi Ruotsiin. Ja tämä oli sinänsä Pentin elämässä käännekohta, koska Pentti oppi, tai Pentin maailma oli kahden välissä. Oli koti, oli kodittomuus. Pentti muutti Helsinkiin. Ja Penttihän oli poikkeuksellisen lahjakas. Se luki paljon antiikkikirjallisuutta. Pentti opiskeli kreikkaa ja roomalaista kirjallisuutta Helsingin yliopistossa. Mutta ihan loppuun asti tutkintoa Pentti ei saanut vietyä. Eikä siksi, että hän ei olisi halunnut, vaan Penttiä kiinnosti enemmän elämä ja järjestelmät. 50-luvun lopussa suomalainen runous oli vakavaa. Se oli hallittua ja ehkä hieman etäistä. Mutta sitten tuli Pentti Saarikoski. Pentin ensimmäiset kokoelmat, runoja ja toisia runoja. Se ilmestyi vuonna 1958 ja ne herätti valtavasti huomiota. Moderni tyyli ja antiikin viittaukset, semmoinen miksi. Mutta sitten todellinen läpimurto tuli vuonna 1962 teoksella Mitä tapahtuu todella. Tämä kirja muutti suomalaisen runouden rytmiin. Pentti kirjoitti politiikasta, kaduista, ihmisistä, arjesta,
ja uutisista tavalla, jota Suomessa ei oikein oltu nähty ennen. Se muutti runouden koristeellisesta runoudesta osaksi yhteiskuntaa. Ehkä tämä on niin oikealla tavalla ilmaistu. Se osallisti runoilijaa ja Saarikoski todella osallistui tähän. Mutta sitten miksi Pentti Saarikoski on 10 Bohemia runoilijaa podcast-sarjassa, niin pureudutaan siihen vähän. Pentti Saarikoski oli julkis, kommunisti ja bohemi. Kaikkia näitä. Ja ehkä merkittävin bohemi-runoilija Suomessa. Ainakin omasta mielestäni. 60-luvulla Pentti Saarikoski, se oli kaikkialla. Pentti kirjoitti pakaanoita nimimerkillä Nenä. Pentti pilkkasi konservatiiveja, hyökkäsi kirkkoa vastaan ja osallistui politiikkaan. Pentti oli eduskuntavaaleissa SKDL:n riveissä ja liittyi kommunistiseen puolueeseen vuonna 1968. Mutta samalla hänestä tuli Suomen kulttuurielämän myyttinen hahmo, jos näin voi sanoa. Lehdethän kirjoitti Pentin juomisesta ja avioliitoistaan ja riidoista ja oikeastaan yhtä paljon kuin hänen runoistaan, tai jopa enemmänkin. Saarikoski itse sanoi, teen elämästäni fiktiota, jotta se olisi totta. Se kuulostaa vähän niin kuin elämäohjelmalta, mutta musta tuntuu, että jotenkin niin kuin se Pentti, mikä oli julkisuudessa, niin oli Pentti, jolla oli performanssi koko ajan päällä. Sitä roolin loppumista ei tiennyt, milloin niin kuin Pentti ihmisenä alkaa. Mutta silti moni muistaa Saarikosken runoilijanakin. Mutta mikä on yllättävää jopa, niin kirjallisuuden sisäpiireissä Penttiä pidetään yhtenä Suomen historian kovimmista kääntäjistä. Jos tähän jotain mainitakseen, niin Homeruksen Odyssey, James Joycein Odysseuksen ja nämä on molemmat sen puolesta, että toi toinen on vielä vaikea sanoa, niin nämä kumminkin teos on pidetty todella vaikeana kääntää. Ja Saarikoski silloin aikoinaan väitti, että hän on ainoa ihminen maailmassa, joka on kääntänyt molemmat. Ehkä liioittelua, ehkä ei. 70-luvulla Pentti muutti Ruotsiin yhdessä vaimonsa Mia Bernerin kanssa. Moni oli sitä mieltä, että Pentin ura alkaa hiipua. Mutta oikeastaan kävi päinvastoin. Sillä Ruotsin aikana syntyi niin sanottu Tiarnia-trilogia, myöhäistuotanto. Monet pitää sitä ja niin pidän itsekin Pentin uran toisena huippuna oikeastaan. Näissä teoksissa Pentti, se muuttuu aiempaa tummemmaksi ja filosofisemmaksi. Pentti kirjoitti teknologisesta yhteiskunnasta. Kirjoitti myös yksinäisyydestä. Ja siitä, miten moderni maailma vieraannuttaa ihmisiä toisistaan. Tässä taustalla vaikuttavia tekijöitä
on ainakin antiikin filosofi Herakleitos. Ja tää on henkilö, jota Saarikoski ihaili. Se ihailu oli lähes pakkomielteistä. Mutta pitkä alkoholismi kulutti Penttiä todella raskaasti. Pentti kuoli vuonna 1983. Hän oli silloin 45-vuotias. Kuolin kaupunki oli Joensuu. Vaikka Pentti lähti tosi nuorena, niin silti hänestä oli tullut jo legenda. Enkä tarkoita nyt vaan pelkästään runoilijana, vaan kokonainen aikakausi suomalaisessa kulttuurissa, mikä Pentti loi. Pentti Saarikoski muutti käsityksen, mitä runoilija voi olla. Ja mistä eniten itse tykkään Pentissä, hänen teoksissaan. Hän toi runouden kaduille, politiikkaan, baareihin, sanomalehtien sivuille, otsikoihin. Vaikka Pentin elämä oli tosi kaoottinen, mutta tämä voi olla myös syy, miksi Pentin tekstit ne tuntuu edelleen eläviltä. Pentti ei yrittänyt näyttää täydelliseltä ihmiseltä, vaan yritti näyttää, miltä todellinen ihminen näyttää. Ja tämä on suuri syy, miksi Pentin runot ei tunnu menneisyydeltä vieläkään. Tähän lentäväksi lopuksi Pentti Saarikosken runo. Minä rakastan sinua niin kuin... Minä rakastan sinua niin kuin vierasta maata, kalliota ja siltaa, niin kuin yksinäistä iltaa, joka tuoksuu kirjoilta. Minä kävelen sinua kohti maailmassa, ilmakehien alla kahden valon välistä. Minun ajatukseni, joka on veistetty, ja sinua. Näihin rakkauden täyteläisiin sanoihin. Näihin rakkauden täyteläisiin sanoihin. Kiitos kun kuuntelit jakson. Nähdään seuraavan podin parissa. Moi moi!